Seuraatteko tytöt rallia? Kyllä nyt tulee seurattua, että mä itse asun tuossa toisella puolella rantaa, niin tässä tulee käytyä aika useasti. Jonkin verran joo. No, miten tämä ralli näkyy tässä Jyväskylän katukuvassa? No ihmisiä tulee ainakin paljon enemmän ja turisteja ja kaikenlaista toimintaa. Joo, ja sitten nämä kaikki rallikyltit tulee. Miten Jyväskylä tämmöisenä kesäkaupunkina, mitä täällä oikein kannattaa ja voi tehdä? Kaikenlaista tekemistä täällä löytyy, että varmaan tää järven läheisyys, että veneily lähtee, että Joo, no veneily on aika hyvä. No, mites tämmönen, onko yöelämää, millaista? aika vauhikasta yöelämää löytyy kyllä Joo, ja kanssa. joka sorttia. No mites vielä, jos palataan ralliin, niin löytyykö teiltä jotain henkilökohtaista suosikkia? Ehkä se Mikko Hirvonen on kumminkin. Mä sanoisin, että sordo. Mitkäs tähän on syyt? No Hirvosessa, että se on Keski-Suomesta kotoisin, niin ihan pitää kannattaa sen takia. No sordo. Joo. Se riittää. Joo, sitten olisi vielä tämmönen viimeiseksi, että onko mitään kärryä, että mikä tää voisi olla? Siis se on toi liina, että saadaan kiinni toi jotain peräkärry. Mutta miten tää liittyy ralliin? Tai sit se voi vetää se auto pois sieltä. Mä en nyt tiedä enempää. Tää on tämmönen nostoliine, jolla nostetaan auto ojasta porukalla. No niin.